Ikitrainer on kehitetty vastaamaan ikääntyvien ihmisten tarpeita. Pohjana on Finger-tutkimus, jossa huomattiin, että muistisairauksia voidaan ennaltaehkäistä puuttumalla 4 asiaan: ravitsemukseen, liikuntaan, sydän- ja verisuoniterveyteen ja aivoja treenaaviin harjoituksiin. Tähän haluttiin sitten tietysti lisätä vielä se ilo ja into siihen aktiivisempaan, liikunnallisempaan elämäntapaan. Hyvä, hienosti. Jaksoit? Jaksoin. Hyvä, hengähdä hyvä. No niin. Joo, lähdin valmennukseen, koska tämä tuli sopivaan tilanteeseen. Olin loukannut viime syksynä niin molemmat polvet, että tuli molempiin polviin kierukan repeämä. Ja lääkärin kehotuksesta niin sain ohjeet, että tämä paranee ainoastaan lihasten voimistelulla. Ja lehdessä huomattiin sitten tämä mainos ja siitä se oikeastaan sitten lähti, että tammikuussa ensimmäisen kerran tuli tänne Elinan vastaanotolle. Valmennus on ratkaisukeskeistä, eli tulevaisuus- ja tavoitesuuntautunutta. Ei jäädä ongelmiin kiinni, vaan mietitään aina niiden tavoitteiden kautta. Mikä se olisi se pienikin konkreettinen tavoite, mitä kohti lähdetään? Vielä 2. Hyvin jaksaa. 1. Ja yes. Noin vuosi sitten todettiin lievää verenpainetta ja verenkuvassakin todettiin hiukan poikkeavuutta ja kolesterolit oli vähän koholla. Ja lääkäri sitten totesi siinä, että vielä voisi yrittää korjata liikunnalla, ruokailutottumuksia muuttamalla ja tietysti oikealla lääkityksellä. Eli tällainen liikunta on lääkeperiaate oli lääkärin suositus. Harjoitukset määräytyy tosiaan ihan asiakkaan toiveiden mukaan, eli joku tykkää käydä ryhmässä, joku tykkää tehdä yksisteen ja valmentajan kanssa voidaan treenata vaikka kahvakuulaa, tasapainoa, liikkuvuusharjoituksia, venyttelyjä. Jonkun kanssa voidaan käydä vaikka sauvakävelyllä, treenata sitä tekniikkaa. Jes, sieltä leukaa kohti, älä kolauta ja jarrutele. Tänne oli aika helppo tulla ja henkilökunta on asiantuntevaa. He niin kuin komittoituu tehtäväänsä ja pyrkii varmistamaan sen, että harjoitettava myöskin suorittaa ne harjoitteet. Ei mitenkään ärsyttävästi, vaan ihan asiallisesti. Ohjaajien kanssa on tullut kyllä ihan erinomaisesti toimeen. Meillä on huumori ollut osatekijänä ja mä itse olen ollut kova juttelija, koska työelämässäni on paljon joutunut ihmisten kanssa tekemisiin. Ja toisaalta on myös ymmärtänyt, että mulla on niin kuin oikeus tehdä kysymyksiä. Tyhmää kysymystähän ei ole olemassakaan. Ikitrainer-ohjelma sisältää kuntokartoituksen alussa ja lopussa, ikitrainerin kanssa henkilökohtaisia tapaamisia, sairaanhoitajan tapaamisen, ravitsemussuunnittelijan tapaamisen ja ruokapäiväkirjan analysoinnin. Sitten tietysti tarvittaessa voidaan geriatria eli erikoislääkäriä konsultoida. Valmennukseen voi tulla periaatteessa kuka vaan, kuka kokee, että henkilökohtaisesta valmennuksesta voisi olla hyötyä. Eli meillä on ohjelmat niin kutsutuille hyväkuntoisille, sitten sellaisilla, joilla on jotain toimintakyvyn vajauksia, tai sitten ihan kotiin, jos toimintakyky on jo sen verran heikentynyt. Tuloksena olen huomannut, että nämä molemmat polvet ne on parantunut ja olen ollut hurjan ahkerasti liikenteessä 2-3 kertaa kuntosalilla ja pari kertaa vesijuoksussa. Myös mies on huomannut tämmöisenä iloisuutena, että tämä on niin kuin sillä tavalla vaikuttanut myös tämmöiseen elämän positiivisuuteen. No lihaskunto on selvästi parantunut tämän myötä, eli ennen ja jälkeen harjoittelun todettiin testeissä kunto paranneen ja lihaskunto paranneen selvästi. Ja myöskin lääkärin tarkastuksessa todettiin, että sydämen epätoiminnallisuudet on selvästi saatu pois ja lääkityksellä ja liikunnalla on saatu myöskin veriarvot normaaliarvojen sisälle. Koskaan ei ole liian myöhäistä, eli kukaan ei ole liian vanha osallistuakseen, eikä tietysti taas toisinpäin liian nuori, että aina se ennaltaehkäisykin on esimerkiksi halvempaa kuin sairauksien hoito. Se, että tällaiseen
liikkumiseen panostetaan jo siellä työelämän loppupuolella, on se, että ei pudottaisi ikään kuin tyhjän päälle sitten, kun jäädään työelämästä pois, vaan että siitä liikkumisesta olisi tullut ikään kuin tapa elää normaali päivärutiinia ja sitä kautta saada sitä kuntoa parannettua ja virikkeellisyyttä, että jaksaa eläkkeelläkin toimia sitten. Olen huomannut tässä puolen vuoden aikana sen ilon ja uuden innon siihen liikkumiseen. Asiakkaiden esimerkiksi ryhti on parantunut, mieliala kohonnut ja lihasvoima kasvanut huomattavasti. Ilman ikitreenerin kutsua, oletko suorittanut tehtäväsi, niin tuskin olisin päässyt näin hyvään alkuun liikuntaharjoitteissa. Rohkeasti vaan kaikki mukaan hakemaan iloa, kannustusta ja intoa itsestä huolehtimiseen.